niin se tulee, arvat tuleeko kalliiksi. Sitten kun sä pelailit päivät pitkät Pokemon Goldia, niin sulla voi olla sellainen, mä voisin veikata, että parin 300 kännykkälasku helposti saattaa tulla. Kyllä voin sanoa, että kyllä nuoriso on sekasin. Voin sanoa, että kyllä ne on sekasin. Sitten meikäläinen juhlii, kun koulut alkaa, niin ei pääse nuoriso pelaan Pokemon Goldia, kun koulut alkaa. Niin kyllä se pistää vituttaa nuorisoa, kun ei pääse pelaan Pokemon Goldia, kun pitää. Se on meikäläiselle 5/5. Kattokaa nyt. Meikäläisen hahmo on siinä. Siinä tollasella Pokemon-hahmolla meikäläinen muka pelailee Pokemon Gouta. Ja nyt mä oon level up 3. Olen sitten testannut, että minkälainen peli tää on, mutta tuolla on Pokemon Go tossa. Sitten otetaan siitä kiinni. Painetaan tonne roskakoriin. Noin, ja sitten se kysyy: haluatko poistaa tämän sovelluksen? OK. Noin, ja nyt peli lähti sinne. Noin, nyt se taas lähti roskiin se Pokemon Go. Että näin se menee sitten, että saakotin Pokemon Gosta, meikäläinen ei oo hirveästi, tai en oo sillain mikään niin semmonen, sanotaan, että en oo mikään Pokemon pelaaja. Eli tässä on meikäläisen Pokemon Go. Siinä on se meikäläisen toi tili on siinä, jonka mä joskus loin. Ihan mielenkiinnolla testasin, että minkälainen tää on, että pääsen kattoon tätä. Siinä meikäläiselle tuli yksi Pokemon siihen, nyt tuli peliin. Katsotaas nyt. Kun ei sitä pysty kuvaamaan teille, niin kuvataan nyt teille sitten. Tommonen Pokemon siihen nyt tuli sitten. Nyt mun pitäisi saada se saakotin Pokepalloon. Toi noin. No niin, heitetään se Pokepalloon nyt. Mä heitin vahingossa vähän huonosti Pokepalloon sen. Niin tää on testipeli, että mä pystyn sanomaan, miten lainen tää peli on, kun ei. Mä en pysty vielä sanomaan ihan suoraan kädeltä heti, että onko peli. Heti kun jos mä en testannut peliä, sanoa minkälainen peli tää on. Mun mielestä tää peli on aika. Ei ole meikäläisen peli. Peli on semmonen, mitä mä sanoisin, ihan paska. Ja sitten ne askeleet, ne on niin hitaita ne askeleet. Juman kautta, kun se ei ota melkein niitä askeleita, että sä oot kävellyt. Kun sun pitää kävellä niin saatanan hitaasti. Ei se riitä, että sä lähdet käveleen tonne sellaista tavallista kävelyvauhtia, niin ei tuu askeleita. Enkä lähde tällä tabletilla rynnimään tonne ulos ja haiskelemaan, missä olisi Pokemon pelaajia tai Pokemon juttuja. Ainoa mikä hyvä puoli tossa, niin tunnistaa kaikki nämä Pokestopit, missä on mitäkin paikkoja, niin tunnistaa hyvin. Tosta ton kirjaston, sitten ton nuorten mestan tosta ja näitä muita paikkoja tunnistaa tässä. Nyt meikäläinen on sitten virallisesti Pokemon Go'n testannut ja nähnyt, mitä se on. Ja voin sanoa, että se ei ole meikäläistä varten, ei sitten yhtään. Mä en ole mikään ton tabletin tai akun turhaan kuluttaja. Et sitten jos mä tarvitsen kännykkää tai akkua, niin sitten vasta niin kun mä sitä kännykkää tai tablettia, niin sit vasta mä sitä käytän, kun mä tarviin virallisesti sitä. Ja yleensä mä tästä niin kun kattelen YouTube-videoita, muita videoita, pääsen Facebookiin, pystyn kuuntelemaan musiikkia ja tällaista. Mut sit jos mä haluan jotain muuta, niin mä en turhaan kuluta akkua pelaamalla jotain saatanan Pokemon Go'ta tällä turhaan akkua kuluttele siihen malliin, että se kuluu kuin luikaus. Näin. Siinä on paljon pelejä. Et sitten jos mä tarvitsen kännykkää tai akkua, niin sitten vasta niin kun mä sitä kännykkää tai tablettia, niin sit vasta mä sitä käytän, kun mä tarviin virallisesti sitä. Mukavaa, kun olitte heinäkuussa meikäläisen seurassa ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin lähdetään katselemaan, mitä elokuu tuo tullessaan.